Weber, välitämme. Vietämme yli 90% ajastamme sisätiloissa. Siksi sisäilman laatu on terveytemme kannalta erittäin tärkeä asia. Useat eri tutkimukset osoittavat, että sisäilman laatu voi olla kiinni niin pienestä kuin 5 mm matala-alkaallisesta tasoitekerroksesta. Se estää lattiapäällysteessä ja liimoissa olevien aineiden hajoamista haitallisiksi päästöiksi. Tämä vähintään 5 mm kerros matala-alkaalista tasoitetta betonin päällä on kuin edullinen vakuutus. Vain muutaman euron neliökustannuksella se suojaa tehokkaasti sisäilmaongelmilta koko rakennuksen käyttäjään, kun muistetaan huolehtia myös betonin kosteuden hallinnasta. Betonin kosteuden hallinta on luonnollisesti tärkeä edellytys hyvälle sisäilmalle, mutta se ei yksin riitä. Tutkimuksen mukaan esimerkiksi muovimatossa käytetyt pehmittimet eivät kestä betonin korkeaa alkaalisuutta eli emäksisyyttä. Ne reagoivat alkaalisen kosteuden kanssa muodostaen sisäilmaan haitallisia päästöjä. Matala-alkaalinen tasoitekerros betonin päällä on tehokas suoja, joka estää alkaalien nousun ja pääsyn kosketuksiin pintamateriaalien kanssa. Laajat tutkimukset ja rakennuksessakin tehdyt mittaukset osoittavat, että ongelmat voidaan välttää käyttämällä betonin päällä vähintään 5 mm kerrosta matala-alkaalista tasoitetta muovimaton alustana. Yhdessä suojavan matala-alkaalisen tasoitteen kanssa betoni muodostaa turvallisen alustan pinnoitteelle, kun varmistetaan, että betonin suhteellinen kosteus on enintään 90%, jolloin kosteus liikkuu höyrymuodossa eikä kapilaarisesti vetenä. Betonin pH on noin 13, eli se on pH-asteikkoilla hyvin voimakkaasti emäksinen. Betoni on jopa yhtä emäksistä kuin viemäreiden avaamiseen käytetty kodin putkimies. Kaikki Weberin valmistamat lattiatasoitteet ovat olleet jo lähes 30 vuoden ajan matala-alkaalisia. Niiden pH on noin 10,5, mikä on lähellä tavallisen käsisaippuan pH:ta. Koska pH-asteikko on logaritminen, matala-alkaalinen tasoitteen alkaalisuus on vain murto-osa betonista. Noin 2,5 yksikön ero pH:ssa tarkoittaa käytännössä sitä, että alustan alkaalisuus on betonilla noin 300-kertainen verrattuna matala-alkaalisen tasoitteeseen. Tasoitteen pH tulee olla alle 11, jotta se on matala-alkaalinen ja suojaa tehokkaasti sisäilmaongelmilta. Toimialamme johtavana kehittäjänä me voimme auttaa sinua varmistamaan hyvän sisäilman, koska me välitämme. Weber, välitämme.